mä yllätyin siitä, että kuinka paljon sieltä tulee sitä virtaa. Nimeni on Lasse Tuomola ja asustelen Vantaalla semmoisessa hurjassa paikassa kuin Kylmäoja. Se pitää aika hyvin paikkansa. Täällä on 2 astetta kylmempää kuin tuolla ylhäällä. Tytär laitto Helenin kautta paneelit. Käytiin lepettiin ja katsottiin, miten ne pelittiin. Mä ajattelin, että tokkopa meille ne sopii. Mutta sitten Helenille tuli mainos. Siitä otin yhteystiedot ja soitin myyjälle. Hän tuli käymään ja totesi, että ilmansuunta on hyvä. Ja mikä on, niin kuin mulla oli uutta, tämä virtuaaliakkujuttu, että se on erittäin hieno keksintö. Tuohon lappelle mahtui se parikymmentä paneelia. Kaveri laski samaa tietä, mitä se maksaa. Tiesi hintatason suunnilleen, että missä kuljetaan. Jos sen nyt väärin muista, seuraavana päivänä sitten sanoin, että ota yhteyttä, että mä halusin sen niin kuin sisäistää sitten. Kannattaa vertailla hintoja, mutta kannattaa vertailla myöskin sitä, että mitä sä sillä rahalla saat. Mieluummin valitsen semmoisen firman, joka pelittää. Kaverit tuli silloin, kun oli sovittu ja asensi, ja nyt ne pelittää tuolla. Noin 7 viikkoa ollut siellä katolla. Ihan parasta ollut tuo, että tuo tuottaa noin paljon.